Kaikki. Täällä LPS Talvi. Ja tänään mä puhun teille siitä, mitä mä aion tehdä kesällä. Mä en malta odottaa, että on kesäkuu. Ja sitä myös, että pääsee uimaan. Mut kuitenkin, eli no, mä nyt kerron. Ensinnäkin, tietenkin mä aion uida, syödä jäätelöä, olla kavereiden kanssa, olla kylillä. Sitten varmaan siis pyöräillä, joo. Sitten no vaikka leikkikentällä. Mä tykkään olla siellä. Oho. Kuvavideoita tietenkin. Mutta se sanoo melkein kaikki, mitä mä tein kesällä. En mä vaan tiedä, hypin kalliolta alas. No en. No siinä taisi olla melkein kaikki, mitä mä tein, koska mä en oikeasti enää tiedä. Mä en mahda mitään silleen, että mä en tiedä enää mitään. Mä oon aika kulunut. Okei. No. Sitten mä pidän Summer Bucket List. Sen. Joo. Koska sitä on kiva. Otan tietenkin valokuvia, tietenkin, totta kai. Mitä? Etkö sä tiennyt, että mä oon valokuvia? Tää? Antaa olla. Okei, moikka. Moikka. Okei, tää video oli tässä. Nähdään ensi videossa. Moikka! Mikä tää oli? No, moikka. Mä en keksi ikinä mitään kunnollisempaa. Hyvää päivän jatkoa. Paitsi, että nyt ei oo päivä. No moikka kaikki katsojat. Tää video taisi loppua nyt. Moikka.